Hello, I'm Saukki. Today I have a little bit different video than usual. Well, it's only a little bit different. There's going to be some Finnish language on this video, so please put on the subtitles. Here I'm riding to meet with Niko and his Quattrovelo. Niko is riding from Oulu back to his home to Espoo. We agreed to meet here. Terve! No niin. Sulla on vähän pitempi reissu ollut tässä. Joo. Joo. No niin, terve. After quick introduction, we moved along to find something to eat for Niko, because he's on a long trip. Right away I noticed that the Quattrovelo can handle this annoying rumble strip on the shoulder of the road much better than my Quest. I have to choose on which side of the rumble strip I ride, but Niko with his Quattrovelo can ride on top of the rumble strip, because the Quattro has 4 wheels. Miten tuo ottaa tuuleen tuo? Ei se minusta silloin alussa mä sitä epäilin, että tuuliko paiskoo kun vauhti kasvoi, mutta en mä enää huomannut sitä. Joo. Eikö tässä oli aika kova sivutuuli tässä, niin mulla ainakin tämä jonkun verran ottaa tuohon sivutuuleen. Mä huomaan, että vauhtia pitää ainakin olla yli 50 ennen kuin se alkaa Niin just. sillä vaikuttaa, että joutuu niitä ohjaamaan. Joo. Kuinka iso tuo on tuo eturata? On se 70? 75. 75, okei. Okay. Onko aika jättimäinen? On se aika monesti näyttää, kun on noin 140 mm noin kammet, niin se on Niin, ne on noin lyhkäiset, joo. hyvä, että se kampi yltää sinne rattaan reunaan. Sitten tuo takavaihtaja on viritetty tommonen, se ei oo ketjun kiristäjä tuossa vaihteessa, vaan se on se kiristäjä tuolla edessä. Tuossa on vaan tommonen häkki tossa pistetty siihen tilalle. Joo. Hyvin se tuntuu toimivan. No miksei se toimi? Sitten täällä on tämmönen vastapaino siinä, että se estää aamuvaihtaja, että se hypittoi töyssyys jotain. Aa. Paljonko täällä on maavaraa? Ihan hyviä täällä. Tässä on oikeastaan melkein sen verran, jos tosta mun Questistä ottais tuo kyhymin pois tuolta pohjasta. Niin... Joo, no siltä se näyttäisi, joo, suunnilleen. Niin se on noin pitkä, en mä tajunnutkaan, että se on... Mä olin jotenkin ajatellut vaan, että se on vaan tuonne niin takavaihtajalle tommoinen patti tossa, mutta sehän on tosiaan... Joo, se menee tonne ihan Joo. keulahan asti. Pitääkö se nyt kuitenkin käydä testaamassa, jos ajaa tuon parkkipaikan ympäri Niin. näillä kengillä? No joo, joo, sen verran, jos ei aleta kenkäjumppaan. Niin. Ajat vaikka Nokialla sitten enemmän, Joo. jos sulla on toiset kengät, jota... Joo, mä voisin kengät. ottaa nyt toista kengät mukaan. Sitten voi enemmänkin testaa. Siitä vaan. This was only a short test ride around the parking lot. I didn't have right kind of cleats on my cycling shoes, so we agreed that I can do more testing next weekend at the Finnish Recumbent Championships in Nokia, Finland. By the way, it's going to be the last time the race is going to be located in the Nokia track. Next year we have to find some other place for our races. Okay, back to the Quattrovelo. I was trying to make sharp turns so I could feel how the rear end behaves. It feels completely different than my three-wheeled Quest.
It feels somehow funny and it behaves in a way you wouldn't expect. But still it must be very stable in high speed. But that's something I wasn't able to test on the parking lot. I have to do more testing next weekend in Nokia. Tuo on kyllä jännän tuntunen tuo perä tässä. Tosi jännän tuntunen. Nyt ei tuossa pystynyt tuossa vauhdissa vielä sanoa, mutta että kuinka vakaa se sitten on niinkö isossa vauhdissa. Niin. Ei se kai ihan helposti pitäisi kaatua. No luulisi, että ei kovin herkästi kaadu. Ainakin mulla pari kertaa niin perä lähtee luistaa ennen kuin. Vieläkö sä jaksat ajella sinne Kokkolaan? No lähdetään nyt ainakin sinne päin ajelemaan. Katsotaan mihin sitä jaksaa ajaa. Then I'm going to show Nico where is the camping site where he is going to sleep the next night. I'll show him the quickest route so he doesn't have to worry about navigating. Tuo ei kyllä yhtään kahtonut mihin se meni. Ei. Ois nyt luullut, että tämmösen vehkeen kuitenkin näkee. Saatana mennäis tulla kolar. Joo, mä jo katsoin, että nyt rysää. Joo, vittu. Joo, ei Matami paljon kattelu. Ei, se ei kyllä kahtonut yhtään mihin se meni. Vähänkö komiot pyörät? Eikö? Mistä asti ootte tulossa? Mä oon ihan tosta Kälävieltä. Ai te ootte niin läheltä. Me ajateltiin, että väreistä päätetään, että nyt on hollantilaisia liikkeellä. No siis pyörät on Hollannista. Niin joo, mä arvasin kyllä joo. Meillä vaan viime viikolla kävi yksi kans tämmöisellä nainen. Joo. Oliko se saksalainen? Oliko se saksalainen? Oli se, joo. Joo, mä kuulin. Joo, Se oli täällä. se oli täällä. Joo. On ne kyllä läyhiä peliä. Ja meitä on harrastajia niin vähän täällä Suomessa, että jos joku tulee joku ulkomaatakin, joku niin heti tietää. Niin joo, tietää jos joku on käynyt. Niin on Joo. varmaan joo. Ei niitä varmaan Suomessa niin ulkolaisia aika hirveästi. No eipä oikeastaan. Oletko tää nyt pitkiä reitä? No hän tuli Espoosta viime viikolla Okei. Ouluun. Espoosta Ouluun. Joo. Montako päivää piti ajaa? Vuorokausi. Vuorokausi? Elää höpötä. Nyt ei mene. Ihan oikeesti. Joo. Nyt ajaa takaisin 300. Ei saa. Se meni vähän kyllä urheilun puolelle. Kyllä mä oon kuitenkin, vaikka kuinka, niin meneehän se perä. Kauanko kesti? Ajoaika oli 22 tuntia. Niin, että se just niinku vuorokaudessa kerkesi tehdä. On se kova. Kuinka pitkiä settejä yhtä perää? Siinä taisi olla pisimmillään joku 5 tunnin. Kumminkin. Joo. Ne. Tuohan on nelipyöräinen tuo toinen. Ai se on Se on niinku no niin. se on 4. Joo. Tämä on niinku pieni auto. Se on polkuauto. Sehän on jo polkuauto. Tavallaan, joo. 4 renkaat. Joo. Tavallaan joo. Onko se erilainen, tai siis onko kevyempi tai raskaampi, onko siinä 3 tai 4 renkaat ajaa? Sitä en osaa sanoa, miten se vaikuttaa. Joo. Siis no periaatteessa siinä on vierintävastusta enemmän. Niin joo. Mut sitten se on kyllä paljon vakaampi tuommoinen nelipyörä. Joo, aika arvokkaita. Sen mä tiedän. On joo. Joku on väittänyt, että autonkin saisi silleen. Mutta mitä sitä autolla, kun saa näin kivan filmin? Niin. Ai niin, mitä sitä autolla tekee? Joo. Niinpä. Okay, that's all for today. Stay tuned for the next week's video about the races in Nokia. Meanwhile, please remember to subscribe to my channel and also visit my webshop and buy my t-shirts or other kind of stuff. Thanks for watching and see you in the next video. Bye bye.